Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 15 teoriavideota seuraamaan tällä morjesta. Ja tänään tosiaan illan aiheena on summonit. Hype is real. Herranjestas, Final Fantasy peleissä on aina, niissä on aina ollut summoneita. Niinku, tajuton määrä. Jotkut on otettu ja niitä on otettu ja käytetty uudestaan seuraaviin peleihin. Ja joitakin on sitten niinku muokattu tai ihan täysin uusiakin otettu ja luotu. Mutta ennen kuin sen tarkemmin mennään näihin summoneihin liittyvään kertomiseen ja sitä sen jälkeen sitten teoriointiin, niin otetaan vielä muutama side note, nimittäin edellisen teoriavideon jälkeen minä olen muutaman asian oppinut, nimittäin tästä tyypistä. Ja mitä minä tuosta kyseisestä tyypistä, jonka nimi jälleen kerran unehtui, minulla on niin hieno tämä nimi muisti. Ei se mitään, se on tämän kaverin tämän nimin. Tossa suurin piirtein. Anyways. Hänestä oppeen sen verran, että hänhän itse asiassa on täysin koko ajan ollut näiden pahisten tämän insomnian puolella. Tässä on ainakin muutama todistusaineisto siitä. Joten joo, onko tuo nyt ihmekkää, että hän antaa sitten vähän semmoisen fiiliksen niin kuin katsojalle, että joo, hän on selkeästi pahisten puolella, mutta kyllä minulla edelleen on fiilis, että siinä on jotain muutakin kierroa siinä tyypissä, mutta se jää nähtäväksi mikä. Ja kyseisestä herrasmiehestä otetaan vielä ja jutellaan sitten tarkemmin sivuhahmoissa, kun mä niistäkin jonkun videon tässä joku aika teen, en ihan saman tien tee, että se ei ole seuraava aihe, koska no joo, tarvitsee vielä vähän sen lisää hahmoista kirjoittaa, mutta niin, se on ainakin yksi asia. Elikkä tuo on pahisten puolella tuo mies, perkele mien. Toinen asia, minkä oppein myöskin, niin tarkistan, niin kuin rupeat sanomaan, että mikä se tyypin nimi oli. Niin, se toinen asia. Tämän kunkun nimi pitäisi lausua jotenkin hienosti. Mä en sitä vieläkään ole selvittänyt, että miten se pitäisi lausua, niin mä nyt sitten sanon vaikka Regis. Koska no joo, puhuu koko ajan mistä sattuu nimenä, että se on Regis, kuningas Regis. Joten joo, hänenkin liittyen on sitten vielä vähän sen tulossa juttua, kun puhuu tarkemmin noista muista hahmoista sitten tuossa Final Fantasy 15 pelistä. En tiedä ihan varmaan vielä milloin, mutta sitten kun. Ja olikohan vielä jotain, mitä mä oppin. Oppein, joo, ihan varmaan. Ja viimeisenä side noteina, minkä niin kuin ajattelin, että no joo, siitä oppi ensimmäisen teoriavideon, kun teki, että se oli aika semmonen laatu, oli semmonen, vaikka sitä kuinkoitti parannella, niin se laatu oli loppujen lopuksi aika puuroa, äänenlaatu. En osannut käyttää pöytämikrofonia tai jotain vastaavaa, olettaen en vaan osannut sitä käyttää, koska kyllä sillä paljon parempaakin laatua saa, niin se nyt ei itsellä onnistunut. Niin mä tämän kyseisen videon, mistä nyt te kertoo summoneista tässä kohta puolin, niin mä senkin tyyli otin ja nauhoitin jo sillä pöytämikrofonilla, mutta päätin sitten, että ei antaa olla, että otetaan ja nauhoitettaisiin sitten ihan täysin puhtaalta pöydältä uudestaan. Plus sitten siinä samalla pystyi laittamaan itselle nootteja ylös, että mitä asioita oli unohtanut kertoa tai mitä pitäisi vähän niin kuin tarkentaa. Elikkä sinällään se oli ihan hyvä, että piti ottaa jo uudestaan nyt kuvata ja äänittää oman headsetin kautta, koska no, tällaisen ainakin onnistuu sillä, että tietää tasan tarkkaan, mitä pitää äänenlaadulle tehdä. Joten joo. What else? No eivä nyt sillä muuta tuohon edelliseen videoon liittyen, että mitä siitä on niin kuin ottanut ja oppinut itse. Plus, että pyritään vähän sen vähemmän editoimaan ja laittamaan niin kuin kaikkia videoklippejä ja kuvia ja näin poispäin, koska se oli aika semmoinen, se tuntui, että se oli aika sekaava teema. Ja kyllähän siitäkin varmasti saisi semmoisen toimivan teeman, mutta pitää ne vielä katsoa, että mikä se voisi olla, jos niitä liittää johonkin, että ei niin ankaran paljon vähentää sitä. Että jos tarve vaatii johonkin laittaa referenssinä tai yleensäkin jotain kuvaa tai videota, niin sitten laittaa, mutta ei liikaa. En tiedä, oliko se katsojien mielestä siinä liikaa, mutta itsellä sitä jälkeenpäin, kun kahto, niin tuntuu, että tuossa on ihan liikaa kaikkia mahdollista video- ja kuvasälää, että vähentää sitä. Mutta joo, sitten tämän päivän aiheeseen, eli summonit. Kuten jo aikaisemmin mainihinkin, niin Final Fantasy-peleissä on aina, kautta aikoja, niin se on aina ollut aivan tajuttoman paljon summoneet. Okei. Okay. Ja summoneista on yleensä otettu ja niin kuin seuraavaan Final Fantasyin otettu ja luotu ehkä uudestaan tuttu summoni, vaikka Ifrit esimerkiksi. Se on otettu ja uudestaan sitten niin kuin luotu
ehkä loreja vähän sen muokattu tai yleensäkin pelin loreen sitten sopivammaksi, kuten no, otetaan vaikka esimerkkinä Final Fantasy 10 Ifrit, niin sehän täytyy hakea niin kuin, temppelistä. Ja esimerkiksi Final Fantasy 8 summonina se jonkinlaisesta temppelistä, ei se kyllä temppeliksi voi sitä luokitella, mutta Final Fantasy 8 vuorostaan se täytyy sitten mennä ja haastaa ja voittaa hänen omassa maanalaisessa linnoituksessa, Fire Caver, niin kuin se oli. Anyways, pointti on kuitenkin se, että sama summoni on otettu, mutta sen lorea on joko muokattu, tai sitten sitä summonia itsessään on vähän sen muokattu. Oikeastaan melko radikaalin paljonkin välillä niin kuin visuaalisesti esimerkiksi. Hyökkäykset yleensä on ollut aika lailla myöskin samoja, ja niitä tietysti on sitten seuraaville konsoleille, seuraaviin Final Fantasy-peleihin tietysti on paranneltu, että joo, se on ihan loogista. Sitten myöskin summoneita on useilla eri nimillä kutsuttu. Muun muassa, otetaan vaikka taas sitten Final Fantasy 8 esimerkiksi, GF, eli Guardian Force. Ja 10 Ions, 12, oliko Eidolon? Oliko se 12 vai 13, niin oli, ne oli Eidoloneja. Eidolons, Insansons. Jotain tätä luokkaa. Anyways. Pointti on se, että niitä on eri nimillä kutsuttu. Ja millä mä olettaisin, että niitä nyt Final Fantasy 15 tullaan kutsumaan, niin voisi olla tämä niminen kuin Astral Guardians. Joo. AG ehkä lyhennettynä kavereiden kesken. Miten mä tähän päädyin? No ensinnäkin nämä kaksi videoklippiä, jotka voitaisiin nyt samalla näyttää, koska joo, se on helpompi näyttää, mitä niin kuin ruveta selittämään juurta jaksain kahden minuutin ajan, kun ne voi näyttää muutamassa sekunnissa like this. Noctis obtained new astral power. Joo. Ja sitten toinen tosiaan oli, ja kuka se sanoi? Kun on ideevideoita kattonut vähäksi aikaa. Itse en ole videota kattonut vähän aikaa. Oliko se Ignis? Ignis taisi sanoa siinä, että Astral Shard. Plus sitten vielä on aika varma, että Titan pitää sellaista helekkari isoa Astral Shard kivenmurikkaa ynnä muuta hartioillaan. Joten tästä syystä mä ajattelisin, että kaikki summonit on jossain määrin tietysti jo tuohon Astraldiin. Astral Shard-tyyliin yhdistetty. Jotkut pienempiä, niin kuin se puu esimerkiksi Ramuhin osalla, ja sitten aivan tommonen jäätävän kokoinen järkele Titanin osalla. Joten tästä syystä mä voisin väittää, että ne voisi olla Astral Guardians. Ja tämä osittain tukee myöskin sitä, että mä uskon, että jokaisella nationilla, mikä se olisi hienosti suomeksi, yleensäkin jokaisella pääkaupungilla ja sotilasvoimilla on oma summooni, oma Astral Guardian. Joo. Summoneihin liittyen itse asiassa ja noihin Astral Guardianeihin sotilasvoimissa oli ensimmäinen semmoinen ajatus, joka itsellä heräsi silloin. Enpä muista milloin se video nyt tuli, se traileri tuli julkaisuun. On sitä aikaa. Mutta se oli niitä ensimmäisimpiä ajatuksia, jotka heräsi Final Fantasy 15 kohtaa. Itse asiassa oliko se silloin vielä versus 13 vai oliko se justiinsa silloin vaihtunut 15? No anyways. Jomminkummin päin kuitenkin tähän kyseiseen peliin liittyen, Final Fantasy 15 liittyen, nähdään, koitan ehtiä, että sä kuvaan samalla, niin voi sitten siihen kuvaan selittää. Löytyi trailerista, jonka nimeä nyt en muista edelleenkään, enkä ole varma milloin se tuli, mutta yhdellä tyypillä näkyy, oliko nyt oikean puolen kädessä olokatoppauksessa näkyy sellainen ehkä tripaalimainen semmoinen hieno kuva. Plus se tripaalimainen kuva, se alkoi minusta muistuttaa ensinnä Fenrir-summonia. Mutta sitten jälkeenpäin alkoi miettiä elementtejä, että mitä muita se voisi esittää. Niin se myöskin voi hyvinkin esittää sitten Cerberusta. En ollut varma, että voiko se kumpaakaan näistä esittää, mutta jos se esittää summonia jonkinlaista Final Fantasy 15 Guardian Forcea, eli mikä se oli, Astral Guardian, esimerkiksi. En mä tiedä, tuleeko se olemaan tolla nimellä vai ei, mutta se on vaan meikäläisen ajatusmaailmasta herännyt tämmönen, että se voi olla ehkä Astral Guardian. Niin onko se kenties tämän tyypin oma summoni,
tai summoni, jossa tämä tyyppi on ja työskentelee. Esimerkiksi juuri jollekin sotilasvoimille. Että mikäli on, niin voisiko se olla sitten Cerberus tai Fenrir, koska molempiin sopii se tyyli, miten tämä hahmo annettiin katsojille näkyviin. Eli hän näkyy koko ajan yöaikaan ja sitten on täysikuu taustalla. Nämä liitettynä yhteen, niin olin sillä, että ehkä pitäisi ottaa jotain ja ruveta kirjoittaa ylös, ehkä kuvaamaan, kertomaan, puhumaan ihmisille netin välityksellä, että mitä niin kuin ajatuksia tämä on itsellä herättänyt. Mutta ajattelin, että en mä taida, että ei siinä ole mitään sillä pointtia, että kuitenkin on niin kuin ihan puutaheinää itse puhuu ja väärässä, että en usko, että mulla ei ole sillä mitään todistusaineistoa, mitä näyttää, on vaan omat teoriat. Mutta niistähän ne teoriat yleensä niin kuin rakennetaankin ainakin alustavasti, että jos ei ole mitään suoranaista aihetta, mistä ottaa kiinni, on vaan sillä pientä häilyvää esimerkkiä tai kuvia tai tapahtumia tai jotain, mistä voi alkaa sitten omia teorioita luomaan. Niin juurikin tämä summoni oli se käännekohta meikäläiselle, että okei, jos mä olisin paljon aikaisemmin tämän kertonut, niin mä olisin ollut oletettavasti erittäin todennäköisesti oikeassa. Koska Kingsclave-trailerissa ja edellisessä videossa mä mainitsinkin jo, että okei, onko tämä nyt sitten joku näistä summoneista, joka voidaan kutsua tai taistella, että onko tämä nyt sitten Cerberus. Kyllä mä uskon, että se on Cerberus, koska no kolme päätä ensinnäkin, niin se nyt on ihan niin kuin dead giveaway. Niin se oli sellainen käännekohta, että okei, miksi mä en ole aikaisemmin jo hoksannut ja ajatellut, että okei, ala kuvaamaan, seuraa niitä omia vaistoja, kerro kaikki, mitä mieleen juolahtaa, pitää paikkansa tai ei sitten jälkeenpäin, ei sillä ole niin väliä. Mutta pääpointtina se, että kuitenkin kertoo ne omat ajatukset. Niin tästä kyseisestä hahmosta, jonka mä yhdistän tuohon summoon, niin mulla justiinsa tulikin tämä ajatusmaailma joskus kauan sitten, että voisiko tuossa olla tyyliin pätsättynä siinä olokaa pään kohdilla se kuva, että voisiko se olla Fenrir tai Cerberus. No nähtävästi, mitä annetaan trailerista ymmärtää, niin se on nimenomaan Cerberus. Joten se oli sillä lailla käännekohta, että okei, nyt mä alan näitä omia teorioita, mitä herää ajatuksissa, niin mä alan niitä kertomaan. That's it. Sitten koittaa muistella, että jäikö jotain asioita kertomatta. Ehkä jäi sen verran kertomatta, mikäli en jo edellisessä videossa kertonut, että uskon, että jokaisella kaupungilla on oma suojelija, summoninsa, ja sitten myöskin oletan, että olisi, mitä Square Enixkin on antanut ymmärtää, että pitää olla joku tietyt kriteerit ennen kuin voi jonkun summonin kutsua. Eli näin niin kuin esimerkkinä, miten uskon, että Cerberus on pystytty kutsumaan, niin ehkä se vaatii jonkinlaisen uhrilahjan, mahdollisimman paljon verta pitää ehkä vuodattaa sen eteen keskiyön aikaan, täysikuun taivaalla, jotain tällaista ehkä, en tiedä. Ja sitten tietysti tähän voisi olla ja liittyä myöskin se, että milloin Cerberusta ei voi kutsua, että jos ei ole täysikuu taivaalla, eli onko se nyt, että myöskin Final Fantasy 15 maailmassa oletettavasti kerran kuussa. Ehkä. Ja voisiko olla sitten kriteerinä vuorostaan Leviathanilla, joka on sitten tämän Noctiksen kotikaupungin tämä suojelijasummoni, niin onko, että tätä mä oon koettanut paljon pyöritellä päässä, että mitkä on kriteerit siihen, että hänet voi kutsua, ja etenkin tämä, että miksi häntä ei voi kutsua. Ja no siis oletettavasti kriteeri tietysti se, että kun on paljon vettä ympärillä, niin hänet voi kutsua. Mutta sitten rupesin miettimään, että voisiko tämä täysikuu jotenkin siihen myöskin liittyä. Sillä, että no ehkä aika häilyvää, että jos se siihen jotenkin liittyy. Ehkä se voi liittyä siihen, että kun tulee hyökyaalto ja aallot menee tällä edestakaisin näin, niin siihenhän liittyy yksinkertaistettuna niin kuin kuu ja aurinko ja sitten no painovoima. That's it. Eikä siihen sen kummemmin mitään liity, jos se haluaa yksinkertaista. Eli voiko olla joku tietty hetki täyden kuun aikaan, että nämä aallot eivät niinkään liiku ja merenpinta on täysin peili kiiltävä tasainen, että silloin ei kenties pysty esimerkiksi vaikka Leviathania kutsumaan. Mikä voisi olla sinälläänkin ihan hyvä teoria, että jos tähän aikaan häntä ei voi kutsua, niin sitä ei välttämättä kukaan ole saman tien osannut selvittää, kun vasta sitten, kun joku on
loreja tai jotain vastaavaa tähän summooniin liittyen kaiveluun ja huomannut, että ahaa, täällä on tällainen elementti, sitä ei voi kutsua nyt, kun merenpinta on ihan täysin peilityyni. Joo. Ja minkä takia sitä ei ole välttämättä kukaan aikaisemmin uskaltanut hyökätä, koska olettaa, että no siellä on se summoni koko ajan, se on siellä koko ajan, siinä on vettä ympärillä koko ajan. Että ei sinne uskalla mennä ja hyökätä. Että ei siellä mahda mitään. Mutta entäpä jos vaikka olisikin vettä siinä koko ajan ympärillä, niin nytkö se on sillä ihan tasainen, ei liiku yhtään mihinkään. Niin voisiko tämä olla juuri se hetki, kun summonia levaettiin, niin ei voida kutsua. Ehkä. Se on meikäläisen teoria siihen liittyen. Hyvin häilyvä, mä en ole siihen hirmuisesti mitään keksinyt, vaikka koittanut miettiä, että mikä tässä voisi olla elementtinä, kriteerinä siihen, että sitä levaajathania ei voida kutsua. En ole varma. Se selviää sitten, kun pääsee joko elokuvan kahtomaan tai pelin pelaamaan tai vaikka molemmat. Mutta olikohan vielä levaajathanin jotain... Mitkä voisi olla ne elementit tosiaan? Levaajat hänen kutsumisensa. Tai siinä, että sitä ei saa kutsuttua. I don't know. Mutta no joo, liikutaan eteenpäin. Pysytellään vielä tässä aiheessa, että jokaisella summonilla, mitä ikinä Final Fantasy 15 pelissä tulee olemaan, sitten joko että ne saa omalle puolelle, tai että niitä vastaan täytyy taistella main storyn edetessä, tai että niistä vaan kuulee, tai ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan oikeastaan. Niin pysytellään vielä tässä ideassa, että pitäisi olla sellaiset loogiset tavallaan kriteerit ennen kuin voi kutsua. Lisää kahvia. Joo, pitääkin lisää kahvia, mutta... Mistä minä puhuin? Kriteereistäkö? Joo, kriteereistä minä puhuin. Mennä se unehtoa, kun haki kahvia. Että... Jos on olemassa tosiaan joku tietyt kriteerit, niin kuin Square Enixkin on antanut ymmärtää, että kyllä, tulee olemaan jotain tiettyjä kriteereitä, miten jonkun summoni voi kutsua, niin tämä on herättänyt kyllä semmoisen aivomyrskyn jälleen kerran, että okei, otetaan esimerkkejä, että mitä summoneita ehkä voi olla Final Fantasy 15 pelissä, ja jos tämä kyseinen summoni olisi, niin mitä ne kriteerit voisi olla tätä summonia kohtaan? Ja yleensäkin niin kuin kaikkia mahdollisia semmoisia random ideoita, joita on herännyt, niin on nyt kasannut tuohon itselle tekstinä ylös. Ja yksi kerralla niitä siitä sitten ottaa kertoo. Joo. Niin tosiaan kysymys sitten heräsi, että mitä muita summoneita voi olla Final Fantasy 15 pelissä. Vaikea arvata, että mitä siellä voisi olla. Kuitenkin on annettu ymmärtää, että niitä ei älyttömän paljon ole, että olisiko niinku 5-7, voisiko olla edes niin paljon. Mä veikkaan, että 6 voisi olla se aika hyvä raja. Ehkä 5 sellaistakin, no niin, 6-7. Tai mitä, 7-5 mä olettaisin, että 5kin voi olla aika lailla maksimi. Sen näkee sitten. Mutta anyways. Niistä summoneista, että mitä siellä saattaa olla, niin tässä olisi tosiaan pari ensimmäistä teoriaa, jota itsellä on herännyt nimittäin tässä videopätkässä. Ei oikein ota selvää, että mitä noi tuossa taivaalla on. Tiedätte, saanko mä sitä videota tähän mahtumaan tähän samalla viereen johonkin, mutta mikäli en saa, niin sitten se näkyy tässä koko ruudun. Kuitenkin, että mitä summoneita mä oletan, että tuossa mahdollisesti voisi olla. Koska vähän semmoisen fiiliksen antaa meikäläiselle, että siinä voisi olla niinku 3 semmoista isointa summonia Final Fantasy 15 pelissä. Joo. Sitten rupeaa miettimään, että mitä oikein semmosia isoja, voimakkaita summoneita on yleensä Final Fantasy-peleissä ollut. Niin ensimmäisenä, mitkä 3 tuli mieleen, on Odin, Alexander ja Bahamut. Kyllä, nämä oli semmoiset ensimmäiset, jotka itsellä tuli mieleen. Siitä ei hirmuisesti ota selvää, että mitkä tuossa voisi olla niin kuin ne 3 hahmoa. Että no ehkä jotenkin, kuten voisi olettaa, että tuossa ehkä kaikkein eniten siinä, olikohan nyt vasemmanpuoleinen... Se voisi näyttää sellaiselta ehkä Alexander-maiselta isolta järkäleeltä, linnotukselta jopa, jolla on hartiakkohilla. Ja ehkä keskellä voisi olla Bahamut, ehkä, koska siinä osittain muistuttaa niin kuin olisi tavallaan siivet siellä takana taustalla. Ei välttämättä, mutta semmoinen hahmotelma itsellä tuli. Se voisi muuten olla Phoenix myöskin. Haa, tuohon pitää palata uudestaan ja kirjoittaa ennen kuin lopettaa tämän video. Holy fuck! Plus Odin, se voisi ihan hyvinkin olla Odin sitten kaikkein eniten tällä oikealla. Koska no,
siihen ei suoranaisesti ole mitään muuta kuin, että se vaan vaikuttaa vähän odinmaiselta, ryhti ynnä muuta. Ja sitten mikäli se on hevosen selässä tuossa kyseisessä kuvassa, ehkä se voisi olla Odin. En ole ihan varma. Mutta mihin mä nämä myöskin liitän, niin on sitten tämä seuraava kuva. Final Fantasy 15 concept artteja on kaksi, mitä mä käytän referensseinä myöskin tässä videossa, ja sitten myöskin niistä on ottanut ja koittanut ehtiä tiettyjä tuttuja elementtejä ja hahmoja, ja niistä tehdä sitten teorioita. Joten nyt päästään siihen meikäläisen lempiaiheeseen tämän videon parissa, nimittäin näihin summoneihin, mitä mä olettaisin omilla pienillä teorioilla, että saattaa olla Final Fantasy 15 pelissä. Ja otetaan vaikka ensimmäisenä tuosta listalta näistä kolmesta isosta, jotka mainihin, koska ne nyt oli ensimmäisenä tässä niin kuin puheenaiheena. Niin Alexander. Kyllä, Alexander. Alexanteri suuri hajattava, ei herrjumala sen. Sehän on erittäin tuttu summoni Final Fantasy-peleistä myöskin. Suuri, pyhä linna. Ja sillä on helekkarimoinen semmoinen tuhoava voima. Joo. Se on todella vahva summoni ja se suojelee läheisiä, jotka on pulaansa. Tai yleensäkin niin kuin heikoilla vihollista vastaan. Visuaalisesti tai yleensäkin niin kuin Final Fantasy 15 maailmaan yhdistämällä mä en edes osaa arvata, että missä se voisi olla. Jos se olisi siellä maailmassa esimerkiksi, niin ei sitä ei osaa edes niin kuin arvata, että missä siellä. Mutta jos pitäisi joku arvata, niin ehkä se voisi olla joku tämmönen kuningas Regisin tapainen kristalli ehkä. Tai ei välttämättä justiinsa se kristalli tietenkään, mutta jossain muualla maailmassa ehkä joku tämmönen kristalli. Ehkä. Ja nimenomaan jossain semmosessa linnoituksessa, joka sitten niinku, en mä tiedä, ehkä se summoniksi muuttuu se linnoitus tai jotain. Sitten jos Aleksi olisi mahdollista saada... Aleksi lyhyesti kavereiden kesken. Jos olisi mahdollista saada omaan tiimiin mukaan, niin kenelle? Ja minkälaisilla tyyliin kriteereillä se voitaisiin kutsua? Niin myöskin Square Enix on kertonut E3:n aikaa itse asiassa. En nyt muista tarkkaan, että missä vaiheessa se oli. Toivottavasti löytää vielä artikkelin. Tai ehtiä toivottavasti löytää. Mutta anyways... on kerrottu, että useammat hahmot pystyy kutsumaan summoneita joko 2-3 oletettavasti tai 1-3, kuten Noctis, tai kaikki 4, kuka tahansa siitä ryhmästä. Esimerkiksi Ignis voi kutsua yksinään tai sitten kavereiden kanssa. Prompto voi kenties kutsua yksinään tai kavereiden kanssa. Gladios yksinään tai kavereiden kanssa. Noctis yksinään tai kavereiden kanssa. Joo, tämmöisen itse ainakin ymmärsi siitä. Joten jos otetaan tämä elementti, että kuka tahansa voisi jossain vaiheessa saada oman summonin ja kutsua sen kentälle, niin kenelle olisi Alexander sopiva? Minusta tuntuu, että se voisi olla Ignis, koska no Ignis on persoonallisuutena, mitä on annettu ymmärtää. Hän on ensinnäkin niin kuin tämä ryhmähiileri, joo. Elikkä Ignis on myöskin semmoinen suojelevainen, ja se tulee kutsuuttaessa niin kuin auttamaan, hiilaamaan, pitää sinun puolia, vaikka se ei välttämättä olekaan se kaikkein niin kuin fyysisesti vahvin, mutta se on taika-elementteinä, olen ymmärtänyt, että se on kaikkein vahvin. Kuten esimerkiksi se pystyy hiilaamaan, se on ainut tiimissä, joka voi hiilata, joten hän on sillä tavalla taikavoimaisesti vahvin. Ja Alexander on juurikin näitä samoja elementtejä taistellessa, mutta hän on myöskin täysin magiapohjainen summoni. Non-elemental vielä tarkennetaan, ainakin melko usein ollut joissakin, se on ollut ehkä houly. Mutta jompikumpi. Houly, non-elemental, joo. Ja sitten Ignis on myöskin, hänellä on aina joku suunnitelma valmiina. Tämä suunnitelman mukaan mennään ja taistellaan. Entäpä jos se suunnitelma ei toimi ja on vaan käännyttävä johonkin tiettyyn asiaan epätoivoisesti yrittää sitten voittaa, kuten esimerkiksi vaikka summooni. Okei. Miksi mä uskon, että tämä voisi olla myöskin linkitettynä siihen, että Ignis saa ihteleen summoniksi Alexanderin, niin on se, että miten Alexander on usein tuotu esille, etenkin semmosia kaikkein eniten muistettavia, en voinut sanoa, että useasti, mutta ainakin yksi semmonen kaikkein eniten muistettava, niin Final Fantasy 9 teema, miten Alexander ensimmäistä kertaa kutsuttiin, miten se siinä välinäytöksessä kutsuttiin. Se kutsuttiin epätoivoisessa tilanteessa suojelemaan Alexandriaa, jolloin se tuli mukka. Plus siinä tarvittiin kahta tyyppiä, että se saatiin kutsuttua.
Joo, eli jos otetaan nämä huomioon, mitä Final Fantasy 9 tapahtui, ja sitten otetaan, että mitä mahdollisesti Final Fantasy 15 voi tapahtua, jos Alexander on mahdollista saada siellä summoniksi, niin Ignis, hänen on kutsuttava Alexander jonkun kaverin kanssa, justiinsa tämmöisessä epätoivoisessa tilanteessa, mistä ei muuten pääsisi hengissä tyyliin pois. Eli Alexanderin pystyisi kutsumaan Ignis, ja minun mielestä Prompto, ehkä. Jos sillä ei ole mitään väliä, että kuka tämä toinen tyyppi on, niin sittenhän se voi olla ihan kuka tahansa näistä muista. Mutta yleensäkin mä uskon, että kriteerinä voisi olla juurikin tämä, että on epätoivoinen tilanne, siitä ei pääse pois hengissä muuta kuin kutsumalla summoonin, ja sitten päätetään, että okei, me kaksi nyt kutsutaan summoon, niin nyt tulee Alexander tänne ja pistää pojat ruottu. Tai jotain vastaavaa. Olisihan se eeppisen näköinen. Minkä näköinen se voisi se summonina sitten olla Alexander, että kun ei voi mitenkään edes arvata, että mistä se voisi saada. Mutta sitten kun koittaa miettiä, että minkä näköinen se voisi olla, minkälaisia se hyökkäykset voisi olla, niin mä uskon, että jokaisella summonilla on kuitenkin kaksi semmoista hyökkäystä. Kaksi hyökkäystä, semmoinen isompi hyökkäys ja sitten isompi ja paljon vahvempi hyökkäys ja sitten semmoinen normaali hyökkäys. Joten onko tämä nyt sitten semmoinen 50-50 vai onko se semmoinen, että vahvempi hyökkäys aktivoituu vaan hyvin harvoin ehkä, tai sitä ei tiedä itsekään. Ei ole sen kummemmin siihen, että tullut mitään ajatuksia herännyt. Mutta tosiaan palatakseen näihin hyökkäyksiin, minkälaisia ehkä Alexanderilla voisi olla ja kriteereitä, niin otetaan ensimmäisenä kriteerit. No joo, tietysti maan pinnalla. Että se voi niin kuin esimerkiksi jonkinlaisena linnakkeena nousta sieltä maan pinnasta, tum, sitten laittaa Final Fantasy 7 tavalla itsensä valmiiksi hyökkäämään semmoisena isona tykistöseinänä, ja sitten se ampuu jotain holy elementaali tai non-elemental magic taikaa ohjuksia yleensäkin niin kuin vihollista päin pläsiin. Se voisi olla ihan siisti, joo, että maan pinnalla tällainen. Tai sitten vastaavasti se voi tulla ulkoavaruudesta niin kuin jonkinlaisena Final Fantasy 13 tyylin tykistönä sieltä laskeutua maan pinnalle. Ehkä semmosena Titan drop! Ehkä sekin voi olla Titanin tyyli, mikä Titanfall tyyliin tipahtaa sieltä jostakin ja sitten on siinä ampumassa vaikka vihollista jollakin isolla tykillä suoraan naama. Jotain tällaista voisi olettaa, että on. Mutta kumpi näistä sitten voisi olla se vahvempi hyökkäys, niin minusta tuntuu, että nimenomaan tämä, että se muuttuu linnoitukseksi, joka hyökkää niin kuin monella eri aseella, voisi olla se vahvempi hyökkäys verrattuna siihen, mitä se niin kuin ampuu yhdellä aseella ja lähtee sitten pois. Koska paljon enemmän nähdään vaivaa siihen toiseen hyökkäykseen, että se voisi olla ehkä se vahvempi versio. En tiedä, olikohan vielä allusti, että... No, sitten toinen Alexanderiin liittyvä semmoinen vaihtoehto, kuka hänet voisi saada itselle summoniksi, niin se voi olla Prompto. No miksi? Miksi Prompto? Miten olet tähän päätynyt, mies? En oikeastaan mitenkään muuten kuin, että Promptolla on asset. Allulla on asset, Promptolla on asset. Että no joo, Alexander on Final Fantasy Loreessa usein annettu ymmärtää, että sen hyökkäykset on blokkaamattomia. Ja sitten myöskin pelit on antanut ymmärtää, että pistoolit, haulikot, tuliluikut yleensäkin, nekin on niinku blokkaamattomia, niin voisiko nämä olla sillä yhdistettynä, että se olisi Prompton oma summoli? En mä tiedä. Sen näkee sitten. Alexanderista vielä sen verran, että vaihtoehtoisesti, missä sitä tietenkään ei voi kutsua, voi olla just joku tämmönen no, sisätilat tai dungeoni, tai jossain niin kuin jo sisätiloissa jossain isommassa rakennuksessa ynnä muuta vastaavaa, että siellä tietenkään sitä ei voi sitten kutsua, koska se ei sinne mahu mitenkään päin se äijä. Niin se voisi olla ehkä yksi semmoinen aika yksinkertainen, että miksi ei voi Alexanderia ehkä ottaa ja kutsua auttamaan. No sitten vaihtoehto B, että mikäli Alexanderi on vaikka, vihollisen omistuksessa käsissä, niin sitä vastahan silloin pitäisi tietysti ottaa ja taistella. Tai tämän voi oikeastaan yhdistää myöskin siihen, että jos Alexanderia vastaan täytyy ottaa ja taistella sen takia, että hänet saa omalle puolelle, niin minkälainen tämä taistelu voisi esimerkiksi olla minun mielestä, niin Noctin tätä Warp Strikea käyttämällä kiivetä pikkuhiljaa korkeammalle ja korkeammalle Alexanderia ja ehtiä sen weak spotteja. Okay. Ja weak spotit voisi olla esimerkiksi niitä sen omia tykkejä, millä se ottaa ja lataa ja valmistautuu sua vaikka ampumaan. Eli jos nämä pitäisi nämä sen tykit ottaa ja
jos ei nyt suoranaisesti rikkoa tai tuhota, niin kuitenkin disable, jotain vastaavaa, varmistaa, että se ei voi niillä ampua. Niin minusta se on aivan perhana siistin kuulonen konseptina, sillä ei se taistelunakin, että sun pitää yksi semmoinen tykki kerrallaan käydä rikkomassa tai vastaavaa Aleksanterilta, että se menee jonkinlaiseen stunnattuun olomuotoon, ja siinä vaiheessa, kun se on stunnattuna, niin jollain muulla tavalla pitää sitä vastaan sitten koittaa taistella, viedä siltä helttiä tarpeeksi alas, että sen saa sitten lopulta tulemaan suomalle puolelle. Tai sitten, että jos se on vihollisen käsissä, niin sitten kun se on stunnattussa olomuodossa, saa HP alas, niin tarpeeksi monesti, kun tämän tekee uudestaan tämän kierroksen onnistuneesti, niin sitten Aleksander ei enää voi taistella, se lähtee taistelusta pois, sitä ei voi ihan saman tien uudestaan kutsua, ja silloin sä voit hyökätä vaikka sen tyypin kimppuun, joka on Aleksanderin kutsunut. Esimerkiksi. Se voi olla jotain tämänlaatuista. Jää nähtäväksi. Olikohan vielä Aleksandrista jotain muuta vai siirtyisikö seuraavaa summoa? Niin herra jestäs, mulla on paljon asiaa. Että hyvä, että varas tämän useamman viikon ajan kirjoitettavaa ja videoita kuvattavaa. Kerkiä kaikki käydä läpi. Joten lisää kahvia. Nyt kun miettii, että missä Aleksander ehkä voisi olla, sillä ei Loren mukaan ehkä piilotettu tai vastaava, missä sitä voi mennä haastamaan, saamaan omalle puolelle, niin yleensä Final Fantasyissa Lorena on ollut, että se on johonkin aina joo piilotettu, että sitä ei voi tuosta noin vaan kutsua, että se on sillä hyvin piilotettu. Joko se on piilotettu osana jotain kaupunkia, tai sitten yleensä on usein käytetty, en muista mikä Final Fantasy, mutta se lukee tässä nyt, että missä tätä kyseistä on käytetty, tätä Lore-tyyliä, että se on vangittu. Vangittu jonnekin, koska se oli niin helkkari voimakas summo, niin lähestulkoon pysäyttämätön jopa jossain vaiheessa heikommille tyypeille, jotka sitä vastaan yrittänyt taistella. Ei ole voittanut, ei ole mitään mahdollisuutta ollut voittaa täysin. Niin se on sitten vangittu jonnekin. Ehkä tämäkin voi olla. Mutta missä se voisi olla vangittuna, niin mä voisin väittää, että se on joku ihan oma pieni kontinent, oma pieni maa-alue. Joko ehkä joku saari irtaallaan muista, koska se ei pääse sieltä pois. Ehkä. Se voi olla ehkä jotain tämänlaatuista. Spekulointia, hyvin häilyvää spekulointia, yhdistettynä vanhempien Final Fantasyitten loreen, mikä voi olla ehkä teemana, koska tähän ei löydy sillä tavalla mitään, millä tukea näitä teorioita, niin se on vaan semmoista aika niin häilyvää. Mutta no joo, tulipahan kerrottua nyt ainakin tähän mukkaan tällain nopeaa lyhyesti, mikä myöskin voi olla hyvä vaihtoehto. Olikohan vielä Aleksanderista jotain vai siirtyisikö seuraavaan summoon, niin...